Samoro, tervetuloa uuden videon pariin ja tänään asennetaan tää Swiss-Track. En voi enää luntata paavilaatikosta. Swiss-Track-lattia. Joo, täällä on palikkata pojat. Näitähän sitten, jos sinä haluat tämmösen, niin sanon heti. Enpä minä vielä kerrokaan, mistä sinä näitä saat. Tehdään ensin tää lattia. Mutta näitä onpi nykyisin saatavilla ja aika monessa tallissa olen nähnyt näitä. Mitä nyt sanotaan, vaikka sanotaanko palapelilattia, no Swiss-Track-lattia tän oikee nimi on, niin nykyisiä kaikissa hienoissa tallissa on tää lattia ja sitten tää heksagon valo. Niin meikä halus kans tietenkin. Ja joo, tosissaan tänään oli vasta tarkoitus niinku varsinaisesti kasata tää lattia, mutta tämä on niin satisfying homma, että en voinut vastustaa kiusausta. Ja sitten halusin pikkusen, älkää kattoko liian tarkasti, meikä vähän leikkailu. Nyt on uusi terä. Tai no käytetty tuokin on, mutta tuota, no käy katto minkälainen se on. Sitten kassu täällä vähän. Mitä mä värkkeen? Kotaari. Ootko konaa? Joo, mulla oli eilen tarkentas nyt. Tämmönen terä. Ei tule haavaa. Jumalmoottori. Kassu! No. Onko hieno tämä moottori? On. Onko jumalmoottori? On. Tosiaan niinku sanotaan tämän lattian etuja pitäisi olla. Tämähän on nyt minulla niinku testissä, että minkälainen tämä oikeasti on. Mut siis, no ihan niinku ykkösetu, mitä minä näen tällä lattialla. Se on todella hieno. Sitten, sehän kunhan on kaadot kunnossa, täällä on vesiurat täällä. Laatan alla. Kunhan kaadot kunnossa, voit pestä autoa sun muuta. Ihan normaalisesti. Sitten se on niinku suojaa myös tavallaan sitten sekin, että jos sä haluaisit suojella sitä sun hyvää maalipintaa ja sit sä haluaisit silti tämmösen hienon laatan siihen päälle, niin sen kun laitat, niin se pysyy hyvänä se sun maalipinta siellä alla. Eli kun tähän voi ajaa kuulemma vaikka moottorikelkan päälle, se ei suttaa siinä kuten tässä. Ja sitten myöskään ohjaajarauvat ei tee semmosia mahdottomia koloja. Mutta sehän meillä selviää sitten tässä viikkojen, kuukausien, vuosien varrella. Noin, sinne laitettiin GoPro kuvaamaan. Kattokaa nämä meidän meikä high-tech-telineet. Meikä vähän viritteli täällä. Niin, GoPro kuvaamaan Satisfyingia ja käydään me tässä töihin. Tuo Satisfying-pätkä tulee pystykuvana, kun sehän menee sitten IG-reelsiin ja TikTokiin ja vähän joka paikkaan. Laitetaan sitä nyt tube-videollekin, mutta tota, eipä siinä. Katsotaan hetken päästä, miltä näyttää. Noi. Siitä se pojat etenee. On kyllä satisfying. Joo, pientä spede-showta tässä on, elikkä tosiaan tämähän on sillä, että se piti aloittaa tuolta. No, minä sitten viisana poikana ajattelin, että vetäisin tähän linja ja sitten aloitan tuolta. Sinähän kävi semmonen, että mulla on jokainen näistä väärinpäin näistä palasista, eli se on vähän hankalampi kasata. Sitten mä ajattelin, että no, nopeutetaan pikkusen hommaa. Eli tehdään tämmönen isompi elementti 4x4 kerralla, laitetaan paikalleen. No ei mitään, siinä sitten selvisi, että täällä onkin tuota
kanittaa vähän nurkista leikkeli lisää. Se oli äskettäin sillä, että nämä oli päällekkäin niinku tommonen 3 senttiä. Ja tämä oli vettäytynyt täältä niinku ihan irti seinistä, kun se kanitti tieltä. Mutta tämä on siinä mielessä kyllä ihan hyvä, että tämä on kuitenkin niinku helppoa asentoa, vaikka aloittaa väärin ja näin. Näin mä sanoisin, että ei siinä kyllä tästä selvitään. Tämä on parasta, kun pääsee vähän puolustelemaan itteensä. Elikkä en minä aloittanakaan väärästä reunasta. Tavallaan jos mietitään, miten päin tää tuli tänne, niin se on aloitettava noin päin. Täältä oikealta vasemmalle, kun asentaa, niin onkin muuten aika helppoa sitten. Ei ole pakko käyttää kumivasaraa, mutta sanotaan sitten, kun on joku tunni hakannut nyrkillä, niin se vaan, no ei se mene edes punaiseksi, mutta en tiedä, se alkaa ärsyttää. Voihan sen jalallakin tieten painasta tämä. Kokeillaanpa tuohon hollille. Tyyli on niinku vapaa. Huhhuh. Katsotaas kelloa paljon menny. Oota. Meinaa aina unohtaa mulla tämä rantaroleeksi. Tunti vartti. Täytyy huomioida, että mä eilen siellä joku puolisen tuntia, kun mä tein tän aloituksen. Eli tunti 3 varttia mennyt. Kohta mennyt 2 tuntia. Homma on suurpiirtein puolessa välissä. Mutta sekin, että täällä on suurin osa tehty reunapaloista jo valmiiksi. Täältä puuttuu. Ja tänne tulee sitten jotkut suikaleet, mitkä tulloo tavallaan. Eikö noita heti alkuun kaikkea silputa, kun sit voi olla hyvinkin, että tuota, no tuolla vaikka eilinen palane, niin se voi käydä tuonne. Mutta mikä vaikeuttaa hirveänä, niin tämä on ihan kiero koko boksi. Ihan kiero. Tämä on täältä päästä leveämpi, kapenee tuonne päähän. Ja oven jälkeinen seinä on tälleen kallellaan. Ihan silmällä näkee. Niin, semmoista, mutta jatketaanpa hommaa. Yeah boy! Mitä ootta mieltä? Ei perä. On ihan todella satisfying. Huh, heti heijali. Mitä oot mieltä? Onko aika hyvä? Joo. Onko tässä kohta nätti rassata mopedeita? No. Vai tässä? Niin. No. Kyllä täällä voi rassata. Näyttääks tää ihan esittelytilalta? Niin. Kyllä. Mutta tämähän on oikeesti kaikis kätevin. Just hivistelytalleihin, mänkeiveihin. Elikkä tiiäks, jos sillä vähän hörpiskellään ja pelataan biljardia. Sitten vessukäyttöön, niin kuin sanoin edellisellä videolla jo, MP-messuilla oli lähes kaikilla, tai siis kaikilla, kyllä oli tämä, niin ne oli Akilta. Eli mitä? Että kahtojenkin kannattaa ostaa tämmönen lattia. No totta kai, jos haluaa olla real payers, niin pitää ostaa tämmönen lattia. Tosiaan kovartio-osastolla oli, missä minä itse en näynyt kärkkäisen osastolla ainakin olla. Sitten PRP-osasto, Skidoo Lynx. Siellä on ollut. Olko ne samassa? Kai ne ollut. Sitten puori eessä, mikä oli joku punainen matto. Se oli kans Akilta. Elikkä se paras.fi. Ja tämähän on paras. Elikkä tosiaan tätä saat myös toiselta valmistajalta saat Suomesta tätä samaa. Se ei ole sama, se on ohuempaa eikä näin kestävää. Sitten meikähän
nuo hommasin nuo kanssa tuon heksakonin, mä ajattelin, että näissä ei mitään eroja, mut Akilta saat. Eli video L on sitten tän Akin yhteystiiot, mistä tota meikä hommasta lattian. Niin Akilta saat tätä samaa heksakonia ja saat niinku himmennettävänä. Ja ihan niinku, no siis kaikki, jos oot nähnyt tämmösen lattian tai näin, niin ne on Akin lattioita. Itsehän minä Vataasen videolta katoin tämä lattia ja mä, että ei peijo nyt meikä haluaa tämmösen. Ja sitten vaan myöhemmin tullut puhetta, niin se on PTV Kymillä, mitkä on nämä heksakonit himmennettävät, niin nehän on sitten kanssa Akilta. Tämä on ihan hyvä tähän minun talliin, tämä valo ei siinä mitään, mutta tämä on ihan älyttömän kirkas. Eli jos teillä on matalampi talli kuin mulla, moni kotitalli voi olla matalempi. Ja sanotaan vaikka, että jos on tilan kokoinen valo, niin se on kyllä pakko olla himmennettävä. Muuten sillä joutuu olla blehat päässä koko ajan. Äijähän on saanut vähän aikaiseksi tiellä. Joo, vähän. Kassullahan myös tupekanava, mutta kerropa nyt se erikoinen syy, miksi sä et nyt kuvaa tästä tupevideoa. Se tuntuu oudolta, kun yksi video on leikepöydällä, niin ei voi toista heti päälle. No meikä on kuvannut monta videoa, sillä että monta, vaikka joskus niin, että 3 videoa putkeen ja sitten leikkelen ja julkaisen sitten, kun julkaisen. Mut siis joo! Yleensä meikä kyllä keskittyy sillä, että se on yksi päivä per video tai 2 päivää per video riippuen. Mutta tossa kun päätin sen joulukalenteri homman, niin no siinä oli helppo sillä, kun mulla oli muutamia videoita. Eli siis en ikinä vaikka olisi joulukalenteri niin kuin luukku tämmönen sarja, en mä siinäkään niin kuin pyri vaan siihen, että pakko saa tuotettu. Eli siinäkin meillä tuli niitä välipäiviä. Mut siinä oli videoideoita, mitkä ei sillä lailla hirveänä poltellut, mutta ne on ollut mielessä, että niistä voisi tehdä, että niistä voi olla jollekin. Eli kun oli yksi päivä sillä, että oltiin himassa, niin oli se pörssisähköohjaus, sitten simulaattoriesittely. Se pörssisähköohjaus on semmoinen, että kun se on ajankohtaista asiaa, niin kuin maalämpöpumppu. Sitten se simulaattoriesittely, se oli venynyt monta kuukautta se esittely ja sitten kassutesta verdeen. Se nyt on ainakin yksi kerta, mikä tulee mieleen. Varmaan ainut kerta, kun on päivään kuvannut 3 videoa. Ei perä, ihan kerinne saa. Näytähän lisää sladihommaa. Harjoitus tekee mestarin. Viitsi, en ihan saanut videolle sun kaatumista. Kaadu! Kaadu! Kaadu, kaadu! Nyt se kaatu. Mutta ei näyttänyt yhtään niin hyvälle kuin oikea kaatuminen. Tilanne on paha. Missä puristukset? Ei mä ite epäilin. Niin kuuluuko sitä mikä paha ääni? No siis ei, mutta mä olin ajamassa, mä olin just tuolla tallin. Sammutitko sä muuten itettä? Sammutit? Mä olin tallin takana. Joo. Mä olin painamassa kaasukulua ja vei vaihteen myös sinne. Sitten mä sammutin siellä katoin. Juu. Lähti kaikki puristukset. Ei lähtenyt puristukset. Vaikuttaa siltä, mutta siellä on nyt joku jäänyt löysälle tai joku. Mut siis sä itse sammutit tän napista. Joo, joo, siis tästä. Ja se kävi ihan tavallista tyhjäkäyntiin. Joo. Juu. Haluatko sä avata moottorin tästä? No joo. Jos kyllä sä osaat. Niin. Ehkä. Niin. Vai pitää, no ei, mä avaan itse jollain toisella videolla. Joo. Juu. Me eikä huolehtii näistä premium-luokan vehkeistä. Näköjään en itekään. Tiekkää yköisillä saa kuntoon näitä.
Nyt on valmis. Aikaa meni yksinään kun tein, niin vähän vajaa 4 tuntia varmaankin. Ai niin joo, muuten. Ei ollut yhtään ylimääräistä. On hyvä. On hyvä. Se yksi palanen tulee vielä tänne. Nyt riittää. Tältä päivältä tämä tolskuu. Täytyy lähteä kohta, huomenna siis 24. päivä, niin ostaa kohta emännälle vähän lahjaa. Sun muuta. Ja sitten nämä nuoret jantterit halus talliliven TikTokiin, niin pistetään kohta pyörii siellä, ne alkoi avaa Honda moottoria. Mutta vaikuttaa ihan, siis tää on ihan törkeen nätti. Siis tässä on semmonen tietty illuusio, kun tätä kahtoo. Tätä ei saa liikaa alkaa, jos sillä kahtoo voi olla, tulee pääsärkyä. Suosittelen, tässä vaiheessa suosittelen, onhan tää niinku makee, mutta te tulette näkemään nyt sitten pian, kun täällä aletaan tehdä remonttia, että kuinka tämä ihan oikeasti kestää. Ja se, minulle on sanottu, että kelkan ohjaraivat ei tähän pureudu, ja et se, ja sitä myötä kun ne ei pureudu, niin se kelkka ei ala tässä suttaamaan, eli tää ei mene ihan mustaan kumiin heti. Mutta katsotaan. Videon alapuolelta löydät kaikki tarvittavat tiiot. Tosiaan muutamia juttuja sitten asennuksesta ja tästä suunnittelusta. Elikkä sä pystyt ite käydä suunnittelemaan itsellesi lattian, niin kuin minä tein. Tosi tarkon tuli kappaleet. Elikkä nyt mä sitten tänne. Tuonne mulla on se yksi pala. Tänne minä kikkailen noista, niistä pystyy kikkailla niin kuin väärän mallisesta sivusta, pystyy näitä reunapaloja kikkailla, kun tekee, ottaa ne lenkit pois, tekee kynnet. Mutta huomasin, että, ja Akihan mulle tämän teki sitten tämän, kuitenkin suunnitteli sen viimeisen vedoksen ennen kuin tilattiin tavaraa, mutta vielä olisi voinut Akilta vähän niksejä kysellä, mitä itse hoksasin tässä asentaessa, mutta siinä mielessä helppoa tavaraa, eli aivot voi lyödä tänne narikkaan, vähän niinku rantaroleksi, mikä alko kutittaa ranne, että piti heittää tonne. Aivot narikkaan ja läimii vaan lattiaa lattialle. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon, palataan seuraavassa videossa, se on moro.